Ja tervetuloa tänne PP Vintage Tupen kanavalle. Seuraavaksi on paljon toivottu pelistriimin aikaa. Meillä on täällä pelinä tänään kaikkien toivoma ja uusi uutuus, Gameplay. Eikä siinä vielä kaikki. Meillä on twistinä naapurin Marjatan vihaista sinappia. Ja tämä peli tässä on vuoden 67 Arne Heljaka. Gimplenissä on suunnitellut tämän pelin omassa autotallissaan. Suomalaisten rakastama ajatoklassikko yhdistää kaikenlaiset perheet ja peliseurueet. Eiköhän lähdetä pelaamaan. Haha. Unboxing. Suomalaisten EU-ohjeita tekee pelistä paljon mielenkiintoisempaa. Minkä värin aiot valita? Sanana pelin kiintoisin hetki. Ja itse pomppaava noppa. Wow. Mitä teknologiaa. Joo, ja kertoisitko vielä Twitchistä? Twitchistä, mitä ajamme pelin aikana. Twitchi! Ui! Tässä meillä on paikallista erittäin tulista sinappia. Ja aina, kun pelinappulasi syödään laudalta, joudut itse syömään sinappia. Oletko valmiina? Olen. Itse en ehkä ole, mutta en ole ollut ikinä. Haluan punaisen, koska en muistuttaa sitä väriä tässä. Pelissä on minun tunteeni. Itse haluan keltaisen. Auringon paiste. Minä otan vihreän hippiliikkeen kunniaksi. Kyllä. Nämähän pistetään tänne kotipesään kaikki namiskuukkelit tässä vaiheessa. Wow. Olette hurja pää. Olette kyllä hurja pää. Here we go. Oi! Oh, oh my god! Kutonen ehti. Oi! Oh, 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 oh. Mikä mä? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. Kato, ei se aina. Ei se aina. Jännittävää. Tää on mahtava peli. Tää on paras. Kyllä. Nyt mä tykkään. Tää on suuresti. Ai ai. Tää on aina kiva, kun on itseä mulla. Jännittävää. Ai. Oi, se oli lähellä. Se oli todella lähellä. Odottikin just. Noniin. Ai, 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 ai. Täältä tullaan. Olet hieman pulassa, Joel. Oi, ei. Oh, oh, punainen oh, nappula on oh, aivan kinteri. Oi, oi. Ei. Oh, hei, nyt jos sä saat kutosen, siinä. Oi, oi, oi. Here comes the boom. Niin kuin Amerikassa ilmeisesti sanotaan. Oi, oi, oi. Oi. Nollaisen. Juuri go. Kauan vaan jatkaa jo. Onko hyvä sinappi? Ei. On. No niin. Oi. Oi, kyllä sinä vielä pääsit. Vielä jonain päivänä. Oi. Oi harmi, kun hyvä oli tässä. Taidan päästä koko kierroksen. Oi, oi. Tilanne käristyy. Oi. Oi. Kaikki oh nappulat. Mikä käänne? Oh, mun vuki. Anteeksi, meinasin, että olin niin kyllä pelin humussa. Huijat aina. Nahki. Ja sen ne naiset ovat. Kyllä, sehän sen sanoit, eikä minä. Tää ei oo enää hauska. Oi, oi. Onko tämä yksi peli vai? Ei. Jännittävä peli. Ihana tuntuu. Oi, taidaan mennä parkkiin. Yes. Oi! Oi! Takaa jo on alkanut. Nyt on myös. Ah! Yeah. Oh! Oh my god! Pelissä. Nyt on tilannetta. Oh. Nyt on tilannetta. Nyt on tilannetta. Oi! Oi, oi, oi. Kultainen tai kolmannen. Kippis. Mm.
saat? YKK-netikko. Oi, voi kaskävinkään. Pistä ihan kunnon. Ihana rento fiilis. Täällä on tuolla koulukiirsäämistä. On hyvää. Tulisiko kolme? Ei saa. Olet kiitoreillani. Voi jup! Juu! No niin. Juri, minäpä laitan. No, totta kai se laitan. Tällainen lasteannos. Hyvältä näyttää. Se menee suoraan. Pelienkin on hyvä. Oh. Mm. Ja, sinun vuorosi. Niinpä on. Olette aivan hiessä. Kuuma tunne. Kuto on, että taidaan tulla. En tiedä. Tullaan peliin. Oh. Ykkönen turvaa. Oi. Rival! Rival! Oh, taas mennään. Mahtava peli, jota meillä tänään. Oi, oi, tätä tunnetta. Marjata sinä, Apit. Oh. Itken ilosta. Oh. Ah. Olisiko kannattanut pelastaa se, kun oli mahdollisuus? Oi, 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 kun musiikka lipesi alta pois. Pää meni liikaa, mutta... Oh. Onneksi se on hyvä. Sinappia. Pesti. Se Raimo on teidän vuoro. No way, boy! Oh, miksi puhun Lontoota? Tämä on hyvä, että tämä on lämmin. Tämä on hyvin maalaisin. Kes, se on vuoksi. Nyt on lämmin. Vai kuinka se kävi? Enemmän. No, eikö ole hyvä, kun on lämmintä? Oh. Teidän mukit vuoronne. Minuuko? Oh shit! Tää on ihan hirveetä, kun tämä on lämpöstä tää sinappi. No, toi riittääkin. No meillä alkaa sinappi loppumaan. Tää on vielä mennyt tää. Niin, mä oon ihan hirveet. Suu täynnä tätä. Jumaa. Mä varmasti maistuu. Se on... Ei kun anteeksi, minun vuoroni vielä jatkuu. Onneksi tykkään tulisesta sinä. Oi, yhtä jäi vaille. Ei oo nappuloita. Oh my god! Mikä voit? Loistava. Kimble on yllätyksen ne peliä. Mitä vaikuttaa näydä? Tiedättehän sen. Oh my god. Oh my god. Here comes the Raimo. Sano, että mä vedän enää kertaakaan. Jumalau. Tsiikka. Mä vieläkin kaksi annosta. Oi oi. Oi oi oi. Nyt on baada auki. Nyt lähtee. Nyt ei syö jo. Oi oi, kuinka skäpinkään. Miksi söit? Jumaa.
Peli olisi tullut loppuun. Tämä maistuu ihan jollekin sammakon kudulle. Sammakon kutu sinä sanoit. Anna palaa. Yeah! Onko mun vuoro taas? So, kenen vuoro? Nice. Mm. Se peki huista. Näin se menee. Se peki huista. Mä lopetan. Oi, hermostunut. Nyt on viime hetki. Nyt numero 2. Ei! Oi. Vielä pienet maistaisit sieltä löytyy. Kiitos Marjatalle sinapista. Kovasti. Oi, oi. Jännitys tiivistyy. Tarvitsen numero 4 voittaakseni pelin. Oh, ai ai, toinen painallus teillä. Ai, se on 5! Moi ei. Sehän on voittonumero! Siinä oli twisti. 1, 2, 3, 4, 5. Noin! Se onko moottorikahaa, vaikkei sitä ole keksittykään. Kaikille PP Vintage Tupen katsojille oikein loistavaa illan jatkoa näihin taustan oleviin, näihin taustan näkyviin, näihin taustan tunneemiin. Muistakaa tykätä, thumbs up, jakaa, kommentoida, jakaa kaikille kavereille. Slap like!